Hei kaikille ja Anne tässä, terve totuuden etsijöistä. Sellaista asiaa tiedotan, että Altti Parviaisen ravintolisien käyttö itsehoidossa video on poistettu totuuden etsijät kolmoskanavalta ja saatiin vain tällä kertaa huomautus ja video poistettiin, eli vielä ei tullut banneja tästä lähetyksestä ja syynä oli väärä lääketieteellinen tieto, millä perusteella tämä video poistettiin. Ja haluaisin muistuttaa, että tämä lähetys on edelleen nähtävissä TokenTubesta. Ja mä laitan tuohon video yläkulmaan ton linkin tai pop-up linkin, niin pääsette siitä suoraan lähetykseen. Ja sitten tuonne videon tekstikuvaukseen lisään myös tämän lähetyslinkin. Ja muistakaa tukea TokenTubea kaikella tavalla, miten voitte, niin saadaan nämä lähetykset pysymään tallessa. Ja tosissaan meillä on myös Rumble-kanavalla tämä lähetys tallessa. Eli myös kannattaa Rumble tilata. Mutta kiitos sulle, kun kuuntelit tämän videon ja oikein mukavaa päivän jatkoa sulle ja ollaan kuulolla. Hei hei!